Jos päiväsi ovat täynnä melua, menetät rauhallisuuden taidon. Jos mielesi tuntuu levottomalta, ansaitset tauon. Jos kaipaat jotain poikkeuksellista, astu sisään. Ylellisyys syntyy yksityiskohdista. Pehmeä kynttilän liekki. Hienoinen savun henkäys ilmassa. Jokainen hetki, suunniteltu juuri sinua varten. Break Tim. Sä astut huoneeseen, joka on luotu vain mukavuutta varten. Rank Thems 05. Rauha löytää sinut, tää, hiljainen, tyyni ja loputon. Jokainen kosketus on harkittu. Jokainen tuote, paras ihollesi. Kädet avaavat purkin, hitaasti ja varovasti. Silkkiä ihollesi. Lämpöä ja huolenpitoa, jokaisessa liikkeessä. Kauneuden salaisuus on yksinkertainen. Break Team 00. Pehmeys, rauha, aika. Anna mielesi ja kehosi levätä. Hellä teekupponen, juhlan kimallus. Sinua vaalitaan täällä. Sinua juhlitaan. Hemmottele itseäsi, koska olet sen arvoinen.